Niin samalla kun te olette katsonut mun edellisvideo ja siirtynyt tähän videoon, niin I love you, I love they, mä rakastan teitä. Joten tänä illalla varmaan sitten joudun mihin nukkumaan. Koska no niin, miksi mä en tekis? Ei vielä välisäriä. Kertokaa teidän meikkivinkit. Mä varmaan tänään hiustenpesuun. Niin mä näytän teille tätä kerran tänään varmaan myöhemmin. Mun hiustenpesurutiinin. Paljastakaa teidänkin vinkit mulle. Koska te ootte nyt näin ihania, niin mä haluan tietää teidän meikkivinkit. Koska mä haluan. Koska te ootte niin ihania, niin tietysti mä haluan. Sitten paljastate teidän meikkivinkit. Mut nyt mä näytän teille siis ylivoimaisesti parhaimman huulimeikin, joka pysyy siis koko päivän. Eli te osaatte tällaisen tumman ruskean huoltenrajoiskinan. Ottaa tätä viivoja ja huolien rajouksia mukaan. Renkan näin. Sen näin. Häivytätte sen. Teette viivoja alas. Vedätte ylös. Siis ylhäältä vedätte sitten minkä sillä tänne. Ylhäältä vedätte sillä tänne. Sen näin. Ja niin kun lähdette häivyttämään. Rupeatte häivyttämään sitä koko ajan. Lisäätte, häivytätte. Niin kauan kuin haluatte. Sitten kun olette lisännyt ja häivyttänyt tarpeeksi, niin vielä teen pari kertaa tänne. Siis kestää koko päivän. Nyt kun se on näin, niin laitetaan tähän keskelle alas. Tuohon keskelle alas. Häivytätte. Keskelle ylös. Häivytätte.